Niin. Moi, mä oon Mika Laukkonen, firma on Ovella Systems Oy. Ollaan parikymmentä vuotta valmistettu erilaisia säilytystelineitä ulkoilmainen varastoihin. Tässä on tämmönen Ovella Compact PTL2 liukukelkkasysteemi, johon saadaan polkupyörät pienen tilaan. Eka pyörä nostetaan näin pystyyn. Laitetaan suoraan tähän telineeseen. Ja seuraava pyörä tulee tähän näin. Eli tää on 2 pyörää, saadaan aina yhteen kelkkaan. Sitten sitä niutetaan näin, me saadaan pienempään tilaan kaikkeen. Jos tuossa on 2 pyörää ja tässä on vielä 2 pyörää, me saadaan aina näin pieneen tilaan pakattua yhteen. Ja se on tehokas silloin, me saadaan pieneen tilaan paljon pyöriä. Ja sitten kun halutaan hakea oma pyörä, niin me niutetaan näitä kelkkoja ja otetaan sitten oma pyörä pois. Ja sitten lähdetään ajamaan. Se on siinä. Sitten on autorenkaalle teline, 104 renkasta sinne, 2 tähän konsolia, 2 tähän. Voidaan lukita tällä vastakappaleella. Ja se voidaan vaikka numeroida paikat ja vuokrata vaikka taloyhtiössä muille halukkaille. Sitten jos halutaan muita telineitä, niin suksille on teline. Me saadaan tähän murtomaan suksia. Tää menee 5-10 pari suksia tähän telineeseen. Sitten tämmönen monitoimiteline. Ota hetki, mä otan lähittämään. Sitten on tämmönen monitoimiteline, mihin saat sauvat, työkalut, kaikki ripustettu pieneen tilaan. Ja se on tämmönen moduulimainen pieni teline, mitä voidaan jatkaa tarpeen mukaan, riippuu paljon itsellä tavaraa. Sitä voidaan asentaa talonvarastoihin tai verkkokoppeihin.